Moi, Finnisjoki tässä. Mitäs mun asia oli? Ai niin joo. Halusin tehdä tämmösen videon, että jos Karkipetsi LPS vaihtaisi munkaan sen ykköspetsin sen vaihtopetsi-videosta. Sen nimi oli jotakin, vaihtopetseitä tai jotain semmoista. Tämä juontajakin on myös sitten vaihtuvassa. Sillä on punainen magneetti. Siellä lukee nimikirjaimet, sillä ei ole missään LPS. Sitten mennään niihin varsinaisiin. Ekana on tämmönen kissa. Se on oikein hyvä kuntoinen, sillä on reikä täällä. Sillä ei ole missään LPS. Ja saattaa olla vähän sinitarroja, mutta kun mä saan ne pois. Ja sitten tämmönen mustavalkoinen, mä siellä kommenteissa sanoin, että mä haluaisin vaihtaa tähän. Tuolla lukee jotakin Hasbro SA, mutta siinä ei haittaa, sillä lukee tommosia juttuja. Sillä on reikä, sille lukee tuolla LPS. Ja sitten se on muuten ihan sikaa hyvä kuntoinen, no niin kommaan nopeasti tähän. Jos haluat jonkun näistä kolmesta, laita mulle kommentteihin, niin sopiiko sulle. Jos ei mikään kelpaa, niin laita kommentteihin, että lisää petsejä vaihtoon tai jotain semmoista.